He-Man ja maailman valtiaat. Olen Adam, Eternian prinssi, Harmaakallon linnakkeen puolustaja. Tämä on Kringer, peloton ystäväni. Minulle annettiin nämä uskomattomat voimat päivänä, jona sanoin Harmaakallon tähden. Minä olen vahvin! Kringer muuttui taistelutiikeriksi ja minusta tuli He-Man, maailman kaikkeuden vahvin mies. Vain 3 muuta tietää salaisuuden. Ystävämme Velhotar, asemies ja orko. Puolustamme Harmaakallon linnaketta Skeletorin pahuuden voimia vastaan. Vieras He-Manille. Ovat huomanneet meidät. Hyvä, jos He-Man on palatsissa, me kiskomme hänet sieltä ulos. Se on Triklops. Ja Rautaleuka. Harmaakallon tähden! Minä olen vahvin! Voinko tulla mukaan? No tule, mutta pidä lujasti kiinni. Jos osuisimme moottoriin, voisimme pakottaa hänet laskeutumaan. Tulita vaan, He-Man! Näen jokaisen liikkeesi ennen kuin olet edes tehnyt sitä. Voit nähdä kaiken, tohtori Klops, paitsi sen, mitä edessäsi on. Tää? Kädet ylös, ellet sitten halua minun käyttäväni jäädytyssädettä sinuun. Kaiken tämän jälkeen Skeletorin suunnitelman on paras toimia. Rautaleuka! Unohdit minut vai mitä? Tässä sinulle pieni koukku, Rautaleukaan. Täällä ollaan, sankari. Tule hakemaan. Teetään sulle helpoksi, He-Man. Sun miekka vastaa mun voimakoukkuun. Ja niin kuin tahdot, Peltiheikki. Mikä tämä on? He-Man! Minä menen perään. Anna mennä. Emi sai mitä halusin. Vihdoin viimein olen voittanut He-Manin täydellisesti. Skeletor, Pitihän se arvata.
Virheesi tulee sinulle kalliiksi, rakas viholliseni. Aion vapauttaa Eternian sinun läsnäololtasi ikuisesti. Et tule kärsimään, Heiman. Etkä tule olemaan harminani enää. Pimeyden voimat, tee, paha sekä pelko. Hältä muisti mennyt on se vaatimus nyt teille on. Voi ei, mitä he ovat tehneet? Käytävänsä todistaa Skeletor on älykäs. Hiiman kätke sisuksiis ja siellä pidä ikuisuuksiin. Mihin se hävisi? Universaaliristeilylle, missä hän viettää lopun elämänsä. Ihmettelen, kuka hän on ja mistä tulee. Ja nyt minä... Skeletor, pysy siinä missä olet. Anna minä huonone. Ei, sitä et tee. Mitä? Me teemme sen, minkä pitikin. Tulkaa, mennään. Skeletor, Heijulin, hei, entäs minä? Äläkä edes yritä keksiä mitään tyhmiä ideointia. Päästäksesi karkuun, täällä on sähkövartiointi. Se huolehtii Rautaleuasta ja tohtori Globista. Mutta entä Hiiman? Lähden Orkon ja muiden kanssa puhumaan Velhottarelle. Skeletorin voima ei pysty murtamaan Velhottaren voimaa. Tämä on vaikea tilanne, ystäväni. Tästä suunnattoman suuresta maailmankaikkeudesta on mahdotonta löytää yhtä miestä. Täysin mahdotonta. Täytyy olla jokin keino. Tietääkseni on vain yksi olento, joka hallitsee kaikki kosmoksen tapahtumat. Vain hän pystyy näyttämään tien Hiimanille. Oi, Zodak, kosmisten avaruusteiden ritari, ilmesty meille. Ole kiltti, tarvitsemme sinua. Kiitos, Zodak, että tulit nopeasti. Eternian hallitsija, se oli vähintä mitä voin hyväksenne tehdä. Jukra, herra Zodak. Sir, voitteko todella pelastaa Hiimanin? Vaikka hallitsenkin kaikkea kosmoksessa, Orko, en silti pysty muuttamaan ajankulkua. Voin kuitenkin, Orko, antaa sinulle tämän. Sauvan taika auttaa ja opastaa sinua, enempää en voi kertoa. Tarkoittaako se, että me ollaan Orkon taikojen armoilla? Oi ei. Orko, Kringer, asemies, teidän on tehtävä se. Sinua voidaan tarvita täällä, asemies. Ymmärrän. Kiirehtikää, ystäväni. Tunnen, että Hiiman on vaarassa. Missä minä olen? Ja mitä minä täällä teen? Odottakaa, älkää menkö. Keitä te olette? Seis, mitä sinä teet? Olet varmaankin yksi Plundorin kätyreistä. No, kyllä minä tiedän, miten teikäläisiä käsitellään. Pääsit helpolla tällä kertaa. Mutta jos vielä näin sinun vahingoittavan yhtäkään heistä, niin... Mutta en minä ole nähnyt heitä koskaan ennen. En edes tiedä, missä olen. Ja minun pitäisi uskoa, että et ole Plundorin henkivartioita, vai? Niin, en ole. En tiedä, kuka minä olen. Te muistutatte jotakuta, jonka olen tavannut kauan sitten. Nyt kun mainitsit, näytät täkäläisten muukalaisilta. Tule mukaani, niin katsotaan, jos saamme selville, minne sinä kuulut. Hyvä.
Kai on tuo hyvän tekijä Glidin löytänyt itselleen uuden ystävän. Voimakkaan näköinen kaveri, kuka sitten hän lieneekään. Tuollaisella kaverilla olisi minullekin käyttöä. Plundor juuri, ilonpilaaja suuri. Ai, eikä ei. Tule nyt senkin arkatassu. Minusta on inhottava mennä aika käytävän läpi. Se on Hiimanin ainoa mahdollisuus, ystäväni. Onnea matkaan. Muista, ettei Hiiman tunne sinua. Kun löydät hänet, kehota häntä puhumaan kodista. Ehkä hän sitten muistaa. Kerro kodista. Ymmärrän, luulisin. Mulle tulee matkapahoinvointia aika tunnelissa. Näkemiin, ystäväni. Kyllä tää on mukavaa. Päästäkää ulos, haluun kotiin. Rauhoitu, Kringer. Todennäköisesti me ei kohdata jännistä vaarallisempaa. Toivottavasti. Tämä on oikea tapa lentää. Mun taitaa tulla olo. Katsokaa, Zodakin sauva hehkuu. Meidän täytyy olla lähellä Hiimania. Pitäkää kiinni! Mä luulin, että kissat aina putoo jaloilleen. Perillä ollaan. Missä sitten ollaankin? Hei, katsokaa! Joltain on jäänyt tuon hieno terä. Ei se ole mikä tahansa terä. Se on Hiimanin miekka. Pystytkö vainuamaan jäljet? No, mä oon vähän jäissä, mutta koitetaan. Asutko sinä täällä? Kyllä. Tämä planeetta on Trannis. Minun nimeni on Glidl. Hoidan näitä eläimiä, joita täällä on, tai joita täällä vielä on. Mitä tapahtui? Kerran Trannis oli kaunis vihreä paikka. Mutta sitten Plundor valtasi sen. Hän käytti pahoja koneitaan, kaatoi metsät ja pilasi joet. Ilman kotejaan ja vettä eläinten oli muutettava pois. Jotkut eläimet kuolivat sukupuuttoon, kiitos Plundorin tuhon. Niistä ei ole muuta jäljellä kuin nämä kuvat. Tämä muistuttaa minua jostakin. Plundorin kätyri! Miten minä sen tein? Ei! Unin savua! Ei muuta merkkiä Hiimannista. Tää planeetta on niin likainen, että on vaikea haistella. Meidän on pakko löytää hänet. Auks! Se on hirviö. En usko, että tämä ystävällinen Mirri voisi loukata ketään. Itse asiassa voisit ehkä kysyä häneltä, onko hän nähnyt Hiimania. Hän sanoi, että hänen emäntänsä on Hiimanin kaapasi ja jättirobotti. Nouse ja paista. Aika nousta ylös. Tervehdys mukalaiset. Olen Plundor, Tranniksen oikeudenmukainen hallitsija.
Oikeudenmukainen tuholainen? Tarkoitan... Koska et pidä siitä, mitä olen ulkona saanut aikaan, Glidil. Iloitset varmasti siitä yksiöstä, jonka olen sinulle varannut Tyrmästä. Sinun ei tarvitse jakaa hänen kohtaloaan, muukalainen. Mitä pitäisit, jos auttaisit minua tulemaan universumin rikkaimmaksi? Mitä tarkoitatte? Tässä pullossa on tämän planeetan elinvoima. Käyttäen pahoja voimia, niin tein siitä taikajuomaa, jonka myynnistä saan miljoonia. Ehkä biljoonia. Tienaan omaisuuksia. Tuhosit yhden maailman vain rikkauksien ja aarteiden vuoksi. Niiden takia teen mitä vaan. Hän sanoi, että He-Man on tuossa pelottavassa paikassa. No mitä me odotetaan? Päädytään sisään ja haetaan pois. Hei, Raman, meidän on toimittava ovelasti. Hiivitään sisään ja yllätetään ne. No, muukalainen, mikä on vastauksesi minulla olisi käyttöä noille muskeleillesi? En ehkä muista mistä tulee tai mikä minun nimeni on, mutta tiedän, että se mitä aiot tälle maalle tehdä on väärin. Sitten sinä ja Glidil saatte ikuisesti virua Tyrmässäni. Hei, mitä tapahtuu? He-Man, katsomme tässä. He-Man. Robottivartijani pitävät teistä huolen, tunkeilijat. He-Man, etkö muista mitään? Tunnenko sinut? Zodak sanoi, että minun pitäisi puhua kodista ja muistisi saattaisi palata. Mutta en muista missä kotini on. Alex! Minä hoitelen nämä kaverit. Puhu kodista. Niin tietenkin. Mikä olisi enemmän koti kuin Harmaa Kallon linna? Nopeasti, seuraa minua. Apua! Pidä miekkaa ylhäällä ja sano, Harmaa Kallon tähden. Harmaa Kallon tähden. Minä olen vahvin! Hei Orko! Hurraa! Harmaa Kallon voima palautti muistisi. Ja nyt teihin, tarvitsemme apuasi. Nuo oliot tuhosivat robottini, mutta taika-aineita ne ei saa. Jos en minä sillä rikastu, niin sitten ei sitä saa kukaan. Aika hypätä pois kyydistä. Sinun ansiostasi, He-Man, maailmamme on taas elinkelpoinen.
Ja koska Plundorin pahuuden tehdas on tuhottu, planeettamme voi palata normaaliin elämään. Itse asiassa minulla on jo rakennustyövoimaa käytössä. Siitä tulikin mieleeni. Meillä on omassa maassamme selvittämättömiä asioita erään Skeletorin kanssa. Onko aika tunneli Eterniaan valmiina, Orko? Valmista on, mutta missä on Ramman? Yhden asian näistä kavereista voi sanoa. He tosiaan osaavat pitää hauskaa. No niin, ystävät. Lähdetään kotiin. Tässä jaksossa He-Man tuli pelastajaksi planeetalle, jonka luonnonvarat olivat tuhoutua. Valitettavasti samanlaista tuhoa tapahtuu jatkuvasti. Ei vieraalla planeetalla, vaan tällä maapallolla. Meidän on suojeltava kasveja ja eläimiä, tai ne kuolevat sukupuuttoon, niin kuin jotkut jo ovat kuolleet. Ympärillämme on kauneutta, suojelkaamme sitä ennen kuin se on liian myöhäistä. He-Man ja maailman valtiaat. Olen Adam, Eternian prinssi, Harmaa Kallon linnakkeen puolustaja. Tämä on Kringer, peloton ystäväni. Minulle annettiin nämä uskomattomat voimat päivänä, jona sanoin Harmaa Kallon linnan tähden. Minä olen vahvin! Kringer muuttui taistelutiikeriksi ja minusta tuli He-Man, maailmankaikkeuden vahvin mies. Vain 3 muuta tietää salaisuuden. Ystävämme Velhota, Asemies ja Orko. Puolustamme Harmaa Kallon linnaketta Skeletorin pahuuden voimia vastaan. He-Man ja maailmankaikkeuden valtiaat jaksossa Kuninkaallinen serkku. Ja missä te kaksi olette olleet? Teidän piti raportoida heti, kun tehtävä oli suoritettu. Törmäsimme pikkuongelmaan, Skeletor. Te roitelitte maapallon niin kuin piti. Ei aivan. He-Man sai meidät kiinni, hän esti. Olette molemmat tyhmiä. Ja mikäli vielä epäonnistutte, en ole yhtä ymmärtäväinen. Ja niin sinä siis otit sen heiltä. Kyllä, se on nyt Harmaa Kallon linnakkeen hallussa. Hyvin tehty, ystävä. Älä minua kiitä, vaan He-Mania. Niinhän minä kiitänkin. Sisään. Adam, isäsi on etsinyt sinua kaikkialta. Missä olet ollut? Edustustehtävissä. Kyllä kai. No, saat selvittää isällesi. Hänellä on jokin yllätys sinulle. Adam, tässä on serkkusi Jeremi. Vau, viimeksi kun näin sinut, olit vielä vauva. Terävä huomio. Jeremi on tullut vierailulle ja haluan sinun pitävän hänestä huolta sen ajan.
Mutta isä, kuninkaallista velvollisuutta. Ne saavat odottaa. Katso, että Jeremillä on hauskaa. Hauskanpitohan on erikoisalasi. Hyvä on. Mennään sitten, serkku. Äläkä sano minua sirkuksi. Sorry. Jeremi, tässä on asemies. Eikö sinulla ole kunnon nimeä? Ystäväni kutsuvat minua Duncaniksi. No se ei ole paljon parempi. Kuules nyt. Minä olen Orko. Hauska tavata. Hai. Jos haluat, voin näyttää sinulle pari temppua ja... Ehkä myöhemmin. Hei, katsokaa tätä kamaa. Mikä tää on? Ole varovainen sen kanssa. Se on uusi kivenpehmentäjä. Mitä sillä tehdään? Muutetaan kiviset alueet maanviljelysalueiksi. Pistä nyt se pois. En ole vielä testannut sitä. Älä surre, mä voin testata sen. Jeremi, älä! Sori, mutta nyt se on ainakin testattu. Nuori mies, jonkun pitäisi opettaa sinulle käytöstapoja ja kunnioittamaan toisten omaisuutta. Mitä jos odotettais hallissa? Hyvä idea, Orko. Mene edellä, Jeremi. Olet aiheuttanut täällä jo tarpeeksi harmia. Hei Jeremi, kuinka saatoit olla niin ilkeä asemiehelle? Mä oon kyllästynyt, kun aikuiset aina piilaa mun ilot. Tiedä miltä sinusta tuntuu, mutta Adam ja asemies ovat ihan ok. Heistä on hauska pitää hauskaa. Niinkö? No sehän nähdään. Joo, serkkuni on tosi hurmaava. Kyllä. Olen huolessani, Adam. Tuo poika aiheuttaa vielä paljon harmia. Tunnen sen luissani. Pidä häntä tarkasti silmällä. Sinua tarvitaan muuallakin, kuten nyt. Saat tulla auttamaan kivenpehmentäjän testauksessa. Unohdin, hyvä on. Minun täytyy jättää Jeremi jonkun muun huostaan. Heräävä on kysymys, kuka se onnellinen lapsen Juu, totta kai, prinssi Adam. Minä katson perään. Jeremi, saat olla hetken Ramanin kanssa. Äläkä leiki noiden laitteiden kanssa. Ne ovat vaarallisia. Joo, tietty. Älä huoli, minä tulen toimeen nuorison kanssa. Naapa kymppi. Tee se uudestaan. Tee se uudestaan. Äläs nyt, ei taas. Nyt saa riittää. Teet sen uudestaan tai minä kerron kuninkaalle, että olit minulle ilkeä. Parkani. Anna mennä. Yritä lohkoa sitä. Ei se lohkea, se on liian kovaa. Siirry syrjään. Katsotaan kuinka pehmentäjä toimii. No nyt. Se on vähän liian pehmeä. Täytyy tehdä siihen pikakorjaus. Yritä ja pidä kiirettä. Minulla on tunne, että Raman on pulassa. Jeremi, missä olet? Jeremi, missä olet? Oh, prinssi Adam ei pidä siitä, että kadotin pojan. Jeremi, vastaa! No niin. Tätä minä sanoisin hauskaksi. Jeremi! Seis! Ei se ole mikään lelu! Jeremi, saat sen laskeutumaan viimeisestä punaisesta nappulasta! Mulla on parempi ajatus. Iiman on voinut kätkeä maapallon mihin tahansa. Miten Skeletor olettaa meidän löytävän sen? Olen kyllästynyt ottamaan käskyjä häneltä. Hiljaa, häijylin. Skeletorilla on tapana kuulla kaikki. Kuulkoon, unohda tohtori Klops, että meilläkin on voima. Jos me vain... Mikä tuo on? En saa selvää. Käytä Distavisionia, Helme. Nuori poika lentää ilmaliitäjällä Rammanin mukanaan. Katsotaan, mitä heillä on tekeillä. Tämä on valmis ihan heti. Tuo näyttää ihan meidän liitäjältä.
Laskeudun nyt heti! Hyvä on. Hei! Se on jumissa! Apua! Auttakaa! Jeremi ja Ramman. He ovat pulassa. Kiirettä, kaveri. Harmaa kallon nimeen! Minä olen vahvi! Me törmätään! Hiiman, mitä hän täällä tekee? Otetaan selvää. Laskeudutaan noiden kivien taakse. Jokra, Hiiman, en olisi ikinä uskonut näkeväni sinua henkilökohtaisesti. Mitä täällä tapahtui? Prinssi Adamin serkku Jeremi päätti lähteä pienen huviajelulle. Miksi, Jeremi? Mä luulin, että se olisi kivaa. Joku olisi voinut loukkaantua, ja minusta se ei ole hauskaa. Mutta sinä pelastit meidät, eikä minä sattunut. Eräänä kauniina päivänä saatat aiheuttaa niin paljon harmia, ettei siitä kukaan selviä. Näetkö heidät? Gamma-visioni näkee. He ovat noiden kivien takana. Olimme testaamassa uutta kivipehmentäjää. Kun saamme sen hoidettua, viemme teidät takaisin ja lopunpäivää saat viettää huoneessasi. Mutta Adam sanoi, että voisi mennä torille. Kun Adam kuulee, mitä olet tehnyt, vakuutan, että hän on samaa mieltä Hiimanin kanssa. Kuka on poika? En tiedä, mutta tunnen, että hän on heikko. Ehkä voimme käyttää häntä. Nyt sen pitäisi olla juuri kohdallaan. Vielä muutama kvantti lisää. Täydellistä! Viedään tämä nyt takaisin Labraan. Jos olen oikeassa, se sopii hyvin viljelyyn. Älä nyt, eihän Hiimani ole maapalloa. Unohda maapallo, kolmisilmä. Tuo uusi keksintö on paljon arvokkaampi. Miten luulet hyötyväsi pehmentäjästä? Käytämme sitä harmaakallolinnakkeen seiniin. Niin, että Skeletor pääsee sisään. Ei Skeletor, vaan me. Silloin meillä on kaikki valta. Niin tietenkin. Otetaan se heti. Ei, Miksei? koska meidän on kohdattava He-Man. Miten me sitten saadaan se? Ei meidän tarvitse. Tuo poika saa hankkia sen meille. Tämä ei ole reilua. Sinä lupasit, että saa mennä torille. Sinua kiellettiin leikkimästä koneilla. Mä vain yritin pitää hauskaa. Se, mitä sinä pidät hauskana, saattaa olla vaarallista toisille tai itsellesi. Mä pystyn huolehtimaan itsestäni. En mä tarvitse kenenkään apua. Entäs tämänpäiväinen? Duncan, saanko puhua hänen kanssaan kahden kesken? Olkaa hyvä vain. Vai et sinä tarvitse kenenkään apua? Jenni. Jokainen tarvitsee ystävien apua. Minäkin tarvitsen. He-Man ei takuulla tarvitse kenenkään apua. Ei pidä paikkaansa. Mitä sinä sen tiedät? Tunnen He-Manin paljon paremmin kuin luuletkaan. Ja vaikka sinä pystyisit huolehtimaan itsestäsi, miltä sinusta tuntuisi, jos vahingoittaisit jotakuta, vaikka tappaisit, ajattele sitä. Ai kai torille meno ketään vahingoita. Hyvä on. Saat kokeilla magneettipumerangia, kunhan lopetat jankkaamisen. Tuolla katolla on sopiva maalitaulu. Mä haluan pitää tän. Sanoinhan jo, sinulla ei ole tarpeeksi rahaa. Ehkä tässä olisi tarpeeksi. Kyllä. Magneettipumerangi on sinun poikaseni. Hetkinen, nuori mies. Minä maksoin sen, mutta saat pitää sen, jos autat minua pilassa. Kenelle? Vanhalle ystävälleni, asemiehelle.
Se roisto. Totta kai autan. Hyvä. Hänen laboratoriossaan on pieni valosädelaatikko. Joo, kivenpehmentäjä. Tuo se tänne minulle. Ja minä saan pitää bumerangin. Sallittu. Toivottavasti se on hyvä pila. Pila kohdistuu He-Maniin ja koko Eterniaan. Lähdet kotiin huomenna, Jeremy. Onko sinulla ollut hauskaa? Onhan minulla. Majesteetti, Adam, kivenpehmentäjä, joku on vienyt sen. Se laite oli kaikkien yhteiseksi hyväksi. Kuka sen olisi ottanut? En voi kuvitella, ellei... Mikä on kovinta tällä planeetalla? Harmaa kallon muurit. Mä en tajuu, miksi kaikki on niin tolaltaan. Skeletorin soturit voisivat käyttää kivenpehmentäjää vallatakseen Harmaakalon linnakkeen. Jos niin käy, koko Eternia vajoaa pahuuden valtakuntaan. Tarkoittaako se, että ihmiset voisivat loukkaantua, jopa kuolla? Jeremy, tiedätkö sinä jotain tästä? Tavallaan. Tämä on vakavaa. Kerro heti kaikki, mitä tiedät. Minä otin kiven pehmentäjän. Yksi nainen pyysi. Nainen? Lyön vetoa, että se oli Häijy Lin. Hän sanoi, että se olisi pilaa. Hän osti minulle bumerangin. Olet tehnyt pahan erehdyksen, nuori mies. Asemies, hälytä kapteeni Teela. Eternian ainoa toivo on, että He-Man saa kuulla tästä. Kiirehdi! Harmaa kallon nimeen! Minä olen Oonin! Minä aion hyvittää sen, mitä olen tehnyt. Olit oikeassa, ettei Jeremistä koituu harmia. Tiedän, hänellä taitaa olla nyt huono omatunto. Toivottavasti hän oppi tästä jotain. Toivotaan vain, ettei liian myöhään. Niin pian kun saan tämän säädettyä, pehmenämme Harmaakallon muurit ja astumme uuteen kotiin. Huomio, tunnistin ilmaisee elävä lähipallo lähellä. Tänne He-Man siis kätki sen Harmaakalon linnaan. Aktivoi se. Nyt se kasvaa, kunnes pysäytämme sen. Ja se ei tapahdu ennen kuin se on murtunut Harmaakalon linnan muurit sisältä päin. Nyt heikennetään noita muureja. Tunnen vaaran. Vihollinen hyökkää linnaan. Tuolla Häijylin on. Pääportti alkaa murtua. Se on liian vahva taikavoimalleni. Juhlat on ohi, Häijylin. He-Man, nopeasti sisälle! He-Man, koeta kestää! Oh. Katso, pääportti on auki. Harmaakallon linna on meidän. Ja He-Man ei aiheuta meille enää harmia. He-Man, oletko loukkaantunut? Jeremy, tuo minulle kone! Pysäytä, poika! Käytä bumerangisia koneen punoutamiseen. Nyt! Hei! Kun nyt vain saisin oikean tehon. Näin on parempi. Nyt on sinun vuorosi, Häijylin. Nyt riittää, herra Pehmo. Laske minut alas! Hei, vaan laske meidät alas. Duncan, häkkilintusi. Ilomielin.
Nopeasti sisään! Harmaakallon linna on vaarassa! Mikään taika ei pysäytä sitä, vain sinun voimasi pelastaa. Työnnä, He-Man. Käytä kaikki voimasi. Se kutistuu. Velhotar, saatko minut ikkunalle? Kiitos kyydistä. Oh. Noin, pallon pitääkin pompata. Ennen kuin lähden, haluan teidän kaikkien tietävän, kuinka pahoillani olen siitä, mitä tein. Kaikki me teemme virheitä, Jeremi, ja ainakin sinä olit halukas ottamaan niistä opiksesi. Eikä vain se, vaan olet myös aikamoinen bumerangin heittäjä. Kiitos. Sehän oli sinun ideasi. Oli kiva, että olit siellä. Ja He-Man oli iloinen, että sinä ja Duncan autoitte häntä. Luuletko niin? Sanoiko hän niin? Sanotaan, että olen aika varma. No, näkemiin vaan. En koskaan unohda matkaani, enkä unohda, että pitää kuunnella niitä ihmisiä, jotka minusta välittävät. Hei Jeremi, unohdit bumerangisi. Täältä tulee! Orko, älä heitä sitä! Ups, anteeksi. Miksi et sä halunnut mun heittävän sitä? Tämän takia. Ymmärrän mitä tarkoitat. Hei, pysy poissa! Hei, mene tiesi! Lopettakaa! Apua! Asemies! Adam! Apua! No niin, Orko, Jeremi muutti sittenkin tapojaan. Niin, aika rottamaisesti hän välillä käyttäytyi. Luulen, että hän käyttäytyi siten huomiota saadakseen. Mutta mitä hyötyä siitä on, että toiset huomaa, jos eivät pidä sitten näkemästään? Se on totta. Paras tapa saada huomiota on, ettei etsi huomiota. Ole vain kohtelias ja huomaavainen, silloin toiset ei pelkästään huomaa sinua, vaan myös pitävät sinusta. Minä aion tehdä nyt jotain huomaavaista. Mitä sitten? Aion sanoa näkemiin! He-Man ja maailman valtiaat. Olen Adam, Eternian prinssi, Harmaakallon linnakkeen puolustaja. Tämä on Kringer, veloton ystäväni. Minulle annettiin nämä uskomattomat voimat päivänä, jona sanoin Harmaakallon tähden. Minä olen vahvin! Kringer muuttui taistelutiikeriksi ja minusta tuli He-Man, maailman kaikkeuden vahvin mies. Vain 3 muuta tietää salaisuuden. Ystävämme Velhotar, Asemies ja Orko. Puolustamme Harmaakallon linnaketta Skeletorin pahuuden voimia vastaan. He-Man jaksossa Orkon sedän paluu.
Sinä et koskaan selviä tästä, Montork. Ikävä tuottaa sinulle pettymys, Asrock, mutta selvisin jo. Sinä olet pidätetty. Niinhän sinä luulet. Tiedätkö, minäkin osaan taikoa. Näkemiin, Montork. Kark ja minä suuntaamme kohti Eterniaa. Tapaamme noita vakoja tarta. Pahuuden enkeliä. Eternia, noita! Hei, hei, oi hei, hei, tulkaa takaisin! Ette saa! Minä pysäytän teidät! Minä, voi hyvänen aika, seis! Oi, hyvän aika, mene väärään tietää, seis! Taikamme on tehonnut ja Asrak on melkein täällä. Oi voi, sinähän näytät ihan noidalta. Et kai ole vakojatar. Kyllä olen. Sitä minä vähän pelkäsinkin. Ja te herraseni, mitä tekemistä teillä on Asrokin kanssa? Mitä minulla? Voi, minä vakuutan, minä. Älä pelkää, Kringer, se on vain ukkonen. Jos se tulee tänne, niin minä lähden. Hei, ihan kuin Montork sieltä saapuisi. Näinhän viime kerrallakin saapui. Jipii! Montoro taas tuonut aikani. Hei, ethän sinä ole. Sinähän olit noita Asrock. Miten uskallat tulla Eterniaan? Mene minne huvittaa. Minä pidän huolen hänestä, Adam. Todellako? Entä jos minä pidän huolen sinusta siitä ennen? Sinä olet ainoa, joka tarvitsee huolehtimista. Muistin juuri, että minulla on tapaaminen. Oli hauskaa tavata, Asrock. Taitaa olla aika Asrockin tavata eräs hyvä ystäväni. Harmaa Ja nyt maksetaan kalavelat. He-Man! Arvaa, kenet nappasin pöytäliinan alta. Hyvin tehty, Orko. Montork setäsi saa olla ylpeä sinusta. Niinkö? Saako? Olisiko hän? Kutsun vartijani ja laitamme Asrokin lukkojen taakse. Ei niin hätäisesti. Alloillasi, Asrock. Lailasi itse. Vakojattare linnaa, Kraak. Pian. No, ainakin hän on mennyt. Ja toivottavasti se oli viimeinen. Odota hetki. Setäsi Montork seurasi Asrockia. Mutta jos hän tuli tänne vahingossa, Niin, silloin setäsi on täytynyt laskeutua. Niin se on, noitien linnaan. Mitä me sitten odotetaan? Vaaralliset vuoret, suunta sinne! Tämä
Kiitän sinun siitä, Simantark. Tästä saat maksaa. Ilo mielin, Vakojatar. Laita laskuuni. Odotahan, kun Asrok ja minä yhdistämme voimamme. Olemme lyömättömiä. Niinkö? Siinä tapauksessa on tullut aika pysäyttää sinut. Miten sinä sen teit? Unohdit, minäkin olen taikuri ja hyvä, vaikka itse sanonkin. Hei, mitä sinä teet? Päästä minut ulos. Pelkääpä, että ensin on löydettävä Orko ja Hiiman. Simantark, tule takaisin heti paikalla. Vasta kun olen löytänyt ystäväni. Älä sure, en viivy kauaa. Siinä se on. Vakojattaren linna. Jätetään tuuliliitäjä tänne ja mennään jalan. Hei, kuulostaa ihan kuin Hiiman, Teela ja Orko. Sitä Montor. Hauska tavata. Niin minustakin, Orko. Ikävä häiritä tätä iloista tapaamista, mutta Tiedän, etsit Asrockia. No, olette tullut oikeaan paikkaan, katsokaa. Tulimme juuri sopivasti. Haetaan hänet, vai mitä setä? Mitä? Ai niin, juu, kaikki Mokomin veljenpoika. Hiimana, näytä tietä. Kyllä totisesti kesti ennen kuin pääsitte tänne asti. Hei, ei ollut sinua paha taikasi ansiota. Se oli Montarkin syytä. Päästä minut nyt pois täältä. Hän oli siis täällä, eikä ollutkin. Kyllä. Liitetään voimamme yhteen ennen kuin Hiiman tulee. Sovittu! Jos Hiiman ja Montork ovat yhdessä, meillä on heille tosi yllätys. kaikesta päätellen Asrok ja hänen hirviönsä odottavat meitä. Hyvä. Odotas kun näet minut toiminnassa setä. Taikani on superkunnossa. Hienoa, Orko, hienoa. Mutta ole varovainen, Asrok ja Vakojatar ovat vaarallinen pari. Niiden on paras varoa minua ja setääni. Pian nyt. Yhdistetäänkö me taikamme vai pitääkö minun tehdä kaikki yksin? Toki suusinoita. Yhdistetään voimat. Ja sinusta tulee Arjani. Olet nyt vallassani. Taikani on sinun käskyssäsi. Tuo kuulostaa paremmalta. Nyt voi toimia ilman ainaista nalkutustasi. Etsi Hiiman ja Montor ja tuo heidät tänne. Varokaa, kaverit! Nyt on tilaisuus näyttää mihin pystyn. Setä saa olla tosi ylpeä minusta. Oi ei, siinä se taas tulee. Pinna Montorkin hyväksi. Jukra, katsokaa tätä kaikkea. Katsokaa. Abracadabra! Hei, katsos vaan! Taikapapuja! Onko ne vielä hyviä? Se selviää vain yhdellä tavalla. Oli ne! No niin, Kark, leikit on leikitty. Tuota minä sanoisin muskelitaijaksi. Missä Orko on? Kadonnut. Voi ei! Toivottavasti hän ei ole mennyt Asrokin perään ilman meitä. Sittenpä rohkeus on kulkenut suvussa. Joka tapauksessa Orko! Mennään, etsitään hänet ennen kuin on liian myöhäistä. Vakojatar, mene varastoon
varosi ja tuo minulle taikasauvasi. Mestari, minä tottelen. Lakka kasvamasta! Minä käsken! Kuuletko? Ole kilkki! Mitäs täällä on tekeillä? Uh-oh. Kuka sinä olet? Kuka? Ai minäkö? Tarkoitan... Puhu. Ja mitä sinä teet minun sauvallani? Puhu kovempaa, en kuule mitä sanot. Epäi, sinun pitäisi tarkistuttaa korvasi. Pysy paikoillasi! Käs, eikö se ole Hölmön Montorkin veljen poikaa? Ei setäni ole hölmö. Hän on kaikkein suurin taikuri. Eikä siinä vielä kaikki. Hän on opettanut minulle kaiken mitä osaan ja... Hiljaa! Paajan Montork opettanut, häh? Katsotaanpas, haluan nähdä mitä hän sinulle on opettanut. Haluatko? Älä hätäile, Orko, olen tulossa! Orko, missä olet? Ahaa, valmistaudun vastaanottamaan viholliset. Minä olen Montorkin ja sinä saat Hiimanin ja Teelan. Suuret kiitokset, mestari. Mitä sinä mietit? Jostain syystä en usko, että kukaan tulee avaamaan, jos koputamme, joten minun on avattava se itse. Sen pitemmälle et tule, Hiiman. Lyödäänkö vetoa? Hei, pistä se alas. Ihan niin kuin haluat, Vakoojatar. Minä kostan tämän. Et, mikäli se minusta riippuu. Eikä, ota hänet. Teela, varo! Päästä irti senkin ylikasvuinen lepakko. Ei Teela, koeta kestää. Hyvä ajoitus, Hiiman. Taidat olla oikeassa. Mitä tapahtuu, jos se päättää ruveta kasvamaan? Paras löytää Montork nopeasti. Toivottavasti hänen taikansa pitää karkin pienenä. Hiiman, sinäkö siinä? En löydä Orkoa ja alan olla huolissani. Olisiko tässä huolenaihetta? Ymmärrän mitä tarkoitat. Pian nyt. Nyt keksin. Älä kasva, älä kasva. Tuota hikkori dikkori. Hikkori dikkori. Mikä se sellainen loitsu on? No ainakin se toimii vai mitä? Nyt täytyy löytää Orko ennen kuin... Asrok löytää. Kiitos. Hää? Olen jo löytänyt hänet. Sallikaa minun esitellä uusi Orko. Veljenpoika, mitä hän on tehnyt sinulle? Olen suuri taikuri nyt, Montork setä. Huomioi se. Varokaa! Mikä hätänä, sankarit? Onko pikku apurini liikaa teille? Miten pärjäsin, mestari? Oikein hyvin, orja. Senkin, olet noitunut hänet sinä, kelmi. Montork, odota! Maksaa tämän. Te kaikki saatte maksaa tästä. Orko, ota taikasauva ja näytä sedällesi oikeita taikoja. Orko, älä minua, ole kiltti. Hiiman, tee jotain. Ei, anna minä hoidan tämän. Kuule Orko, muistatko, opetin sinulle vain hyviä taikoja.
kysynyt itseltäsi, onko tämä hyvää vai pahaa? Mieti, Orko, mieti. Orko, tee niin kuin käskin! Älä sinä puutu tähän, Asrock. Kiltti Setämontor, minun täytyy näyttää sinulle kuinka hyvä olen taikomaan, ihan niin kuin sinäkin. Asrock sanoo niin. Tee se sitten heti! Kuuletko, Orko? Minä käsken! Hei Hiiman, miten olisi kyyti? Ilomielin. Minä sinä! Hei! Orko, tuhoa ne kaikki! No niin, Orko, eiköhän tämä jo riitä. Mutta minun täytyy näyttää sinulle. Tarkoitan, miten muuten tietäisit. Ei sillä ole väliä, Orko. Ihan totta. Rakastan sinua, vaikket olisikaan suuri taikuri. En minä sinun voimistasi välitä, vaan sinusta. Vain sinusta. Tarkoitatko sitä ihan todella? Älä kuuntele häntä! Minä tarjoan sinulle universumin valtaa! Orko, rakkaus on kaikkein vahvin voima. Meillä, sinulla ja minulla on se. Sinä olet minun kaikkein rakkain veljenpoika. Olenko? Tietenkin olet. Etkö tunne sitä? Tunne mitä? Rakkautta, Orko. Jos tunnet sen, sinulla on se. Minä tunnen sen ja rakastan kaikkia. Eritoten sinua, Setämontor. Olen niin onnellinen. Tuli mieleeni, että jokainen, joka pystyy yksin rikkomaan Asrockin taian, on mahtava, suuri taikuri itse asiassa. Ei sinun olisi tarvinnut sanoa sitä. Sauva! Palaa mestarilliseen! Olisi pitänyt arvata, että saan hoitaa tämän itse. Hiiman! Vai ei? Olen nujerrettu, nujerrettu! Rakkauden voimalla. Rakkauden! Jukubot-orksita, täytyykö sinun lähteä pian? Pelkäänpä, että täytyy. Minun täytyy viedä nämä 2 peikkoa vankilaan. Näkemiin, Setä. Rakastan sinua. Ja minä rakastan sinua. Kerron kotona kaikille, miten suuri taikuri olet. Kuulitteko, mitä hän sanoi? Voi pojat, olen niin iloinen, että voisin räjähtää. No, sitä minä sanoisin voimaksi. Taisi mennä liian pitkälle. Kylläpä pistin itseni pulaan. Kaikki alkoi siitä, kun sekaannun asioihin, joita en ymmärtänyt. Kun sinusta on tulossa aikuinen, on luonnollista olla utelias. Mutta on vaarallista, kun leikit asioilla tai esineillä, joita et ymmärrä. Esimerkiksi sähköllä, lääkkeillä tai myrkkymarjoilla. Jos niillä leikit vaikeuksilla. Käsittele vain esineitä, jotka tiedät turvalliseksi, niin silloin vältyt onnettomuuksilta. Hei hei!